Terve, se on tunnettu professori Jusu täällä taas, uuden suuren löydön äärellä. Olen jo aikaisemmin mullistanut ihmisten ajattelutapaa vammaiskulliteoriallani, joka selittää naisten halun deittailla tyhmiä ihmisiä heidän suuren sukuelimensä takia, sillä siittimen koko on täysin riippuva kyseisen ihmisen vammaisuudesta. Tämä teoria osoittautuikin myöhemmin todeksi ja voitin sillä Nobelin palkinnon mutta vammaiskulliteorian jälkeen rupesin pohtimaan ehkä jopa ihmiskunnan suurinta mysteeriä. Kumpi on parempi, tissit vai perse, ja mikä saa ihmisen valitsemaan vain toisen? Onhan jokaisella naisella kummatkin, eikä kenenkään tarvitsisi tyytyä vain toiseen. No, Tätä pohtiessani tajusin, että voisin käyttää vammaiskulliteoriaa tutkiessani hankkimaani dataa analysointiin ja havaitsin jotain suuremmoista. Miehillä, jotka valitsevat perseen tissien yli, on suurempi penis kuin heidän tissivelillään, eli he ovat vammaisempia. Miettikääpä tätä. Tissit ovat hedelmällisyyden kuva ja ne ottavat ruokkimaan lasta ja todistavat, että nainen on saanut ravintoa runsaalla koollaan, mutta perse on täysin turha lasten ruokkimiseen, sillä jos lapsi syö pelkkää paskaa, hän todennäköisesti kuolee. Olen myös havainnut, että kaikilla vammaisilla on paska. Paskafetissi, joka liittyykin suoraan perseistä pitämiseen ja suureen siittimeen. Onhan se paskan tuottaja, toisin kuin älykköjen valinta, eli tissit, jotka tuottavat ravintorikasta maitoa. Tämä havainto myös todistaa, että kaikilla, jotka pitävät perseistä, on paskafetissi. Pystyn jäljittämään lapsen valinnan pitää joko perseistä tai tisseistä suoraan lapsuuteen, jossa lapset, jotka saivat ravinteikasta maitoa, valitsivat tissit perseiden yli, mutta lapset, jotka saivat äidiltä ravinnuksi pelkkää paskaa, nauttivat enemmän perseestä jos lapselle syötettiin pelkkää paskaa, eivät heidän aivot saaneet tarvittavia ravintoaineita ja aivot jäivät kehittymättä. Tämän takia nykyinen trendi nauttia perseistä on juutalaisten salajuoni, jolla julkiset, kuten Nicki Minaj, yrittävät saada normaalin työskentelevän ihmisenne kontrolloitavaksi. Jos tyhmiä persemiehiä ei olisi, niin ei hän kukaan kuuntelisi heidän musiikkiaan. Joten muistakaa lapset, perseet ovat vammaisille ja tissit ovat eliitin valinta.